tähtipäivä -306768.6 pyöristettynä. Tämä ei nyt oikeastaan ihan toinen päivä, kyllä me ollaan tässä äänitelty, mutta tämä nyt on kuitenkin virallisesti toinen päivä. Vai mitä, Matti? Huuda. Onko tämä virallisesti toinen päivä? Se on joku. Niin, te kuulitte, että tämä on. Joo, mutta kyllä se on aika hyvä jo. Onko tuo etu vai takakaava, mitä sä lyöt? Etu. Matti, no. Älä lähde karkuun. Joo, mä laitan näitä. Selityksiä. Kerro, mitä sä oot tykännyt äänitellä. Se on ollut ihan kiva. Soundaaks nyt hyvältä? Vähän paremmalta kuin yleensä. Yleensä? Tai siis aiemmin. Niin. Aiemmissa nauhoituksissa. Niin. Not old.